Ja morjönsta! Ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tässä videossa laitellaan autot siihen malliin, että päästään kellotuksiin tuossa videon lopussa. Ja sen pidemmittä puheista mennään kattelee. No joo! Tiedä kuinka kuuluu. Kompura huutaa, lämmitin huutaa. Mutta on nyt tehty vähän taas liian paljon ilman kuvaamista, mutta heitin siihen kaaren reunat taakse. Tuli ihan hyvät. Tai kohtalaisen hyvät. Kyllä ne tällaiseen kelepaa. Tiukkaa kittiä yritetty siihen heittää ja sisustaa mä maalasin. Emäntä maalas pensselillä kaaret. Ja sitten se teki nämä numerotaulut tähän takasivu lasien kohtaan aivan viimeisen päälle. Ja tosiaan jo maalattu polkimet muokkasin. Tuolta nuo voin sanoa, että puolengalla vedetään sitten pienellä kiukulla ja pienellä hymyllä. Kyllä. Joo. Ne on tehty. Nuo raidetangot, reaktiotangot. Muutin. Niistä nyt tuli tuollaiset. Ja jäykistyy keula sitten aivan perkeleesti, kun heitti nuo. Kun ei oo nyt unipaalia kummaskin pääs, niin. En tiedä. Vähän on kyllä huonot näille. Tuli aika jäykkä. Uudet raidetangot hai. Ei oo ollut ennen mulla jokkisautos uusia raidetankoja. Nyt on. Ja. Mitähän muuta sitä on tehty? No nuo on kaikki on hifisteltynä nytten. Tuon verkon heitin siihen. Tuuninkiverkon. Mä tiedän onko näitä kuvattu, mutta siinä on nyt paisarille tellinki ja tuohon tein tuollaisen vahvikkeen. Sokkatapit tuli muuten sitten taakse ihan vimpan päälle. Vähän komia. Kyllä noilla kelepaa nyt. Kyllä kelepaa. Sikamassat on nyt joka paikassa. On tilikittynä. Tuohon pitää vielä joku pussi heittää. Sitten sai sitten konehuoneen vetää kans väriihin, mutta ostin tuuninkimaalia, tuollaista vihiriää. Se oli 3 pulloa, se loppuu ja ostin toista vihiriää, mutta se on niin. Ei tää oo enää vihiriä, ei tällä voi mitään maalata. Kyllä tää on. Se näyttää kamerassa aika paljon vaaliemmalta mitä se on. Mutta eikö se siitä? Hei moi! Mä teen nyt tällä tavalla. Maalasin pohjamaalilla. Se kun siitä kuivaa, niin sai ruveta kasailemahan. Kyllä tuli hyvä. Kyllä tuli hyvä. Ja sitten tää oli vähän tällainen niinku. Löysin joku pikkupurkin valkoista. Se oli vähän kovettunut. Se pinta niin. No minähän siitä sitten, että no kyllä se ottaa ne kovat pois niin. Siis tämähän oli ihan täysin laama. PO:ta lainatakseni, että onko nää niitä, jotka sylkyy. Kuuluu vaan, kun kake vähän maalaa. Se nyt on pääasia, että se nyt on vaan väris. Se vihreä kirkkaat pellit peittohon, niin. Se on nyt hyvä. Siellä tulee kuitenkin ne keltavihreät maalit niskaan sitten ennen kisaa.
näyttää tulla rivissä vähän paremmalta, niin ei rupia kaikki valittamaan. Joo. Hommat hoituu. On kuvaillut tässä muutaman videon, mutta ne on poistunut mun puhelimesta. En tiedä, mitä on tapahtunut, mutta otetaan taas tällainen yhteenveto. Kun on touhattu, tuohon tulee tuollainen AdBlue pönttö. Tuohon nuo ja pannalla kiinni. Siellä saa laittaa kusinesteen. Siellä on pissapojalle virrat vedetty. Jarruvalolle virrat vedettynä. Laitoin valot kiinni. Sumuvalo. Sille on virrat. Bensapumpulle virtapiuha. Plussa. Miinus. Sitten mä verin tällaisella hiukan rappeella putkella nuo johdot. Sellainen virtakaapeli ja peräkärryn kautta auton 7-napainen se virtapiuha. No 7 piuhaa siellä kumin sisällä. Se on näppärä. Sieltä nyt jää 3 ylimääräistä piuhaa. Ainakin tällä hetkellä. Ei muista, että tuleeko sinne jotakin lisää vielä. Siinä on kun 3 ylimääräistä. Ja. Rinkimittari. Napit. Pissapoika, pyyhkiä, tarttinappi. Sumu. Mikä sumuvalo? Öljynpainevalo. Se. Jarruvalo katkaa, siellä menee piuha. Ne on siellä nyt jotenkin vasta. Onkohan kuvannut jarruja? Onkohan niitä millään videolla? Ei varmaan. Jarruputket tein etehen. Ne on niin kuin kiristystä vaille. Ja tullasin pyyhkiä moottorin laitoon kiinni. Sille pitäisi vetää virrat. Joo, käsijarrulle asti tulo. Jarruputket, tosta pitää vetää sitten tohon tynnyrihin putki ja siihen tulee sitten se letku. Joustopala ei oo mahdollisesti heti poikki, jos ei laita mitään letkua siihen. Ton kannen maalasin ja kartaanitunnelin päälle pellin maalasin ja joo. Se nyt oli eilen ekaa kertaa, sitä liikuteltiin. Oli vähän tuossa pihalla taas suuttelemassa. Joo, kyllä he rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Jarrut on nyt tehty ja ne on ilmattu. Siellä on säiliöt ja touhut ja kaikki putket menee sinne nätisti. Tai no en tiedä nätisti, mutta menee ainakin. Ja ne on ilmailtu ja numerotauluakin on ilmestynyt siihen. Ja nyt tein kaasarin koteloreijän tonne ja siitä konetta perään. Ja ruveta sitten suunnittelemaan vesiletkuja ja systeemeitä kiinni siihen ja kaiken näköistä juttua. Nyt on tilanne se, että voisimme ajaa sillä ensimetrit, jos kaasarit ei kuse. On vähän ollut ongelmaa noissa kaasareissa ja siellä on nyt kytkinvajerit laitettu ja kaikki systeemit pitäisi olla, että me voimme ajaa sen tästä hallista pihalle.
on varmaan korintekijällä kauhia kiire talvella johonkin, kun on helmat jäänyt tekemättä, mutta tehdään nyt sitten. Tää toinen puoli nyt on jo tehtykin, mutta näin. Ja tonne tarvii lattia alle se putki laittaa, mikä siellä pitää olla. Semmosta joo. Paljon kaikkea pikkujuttua tehty. Tuukin on nyt paikattu tonne joo, vähän noin. Ja kivipellit on laiteltu ja kyllä. Ja kerääjät ja touhut ja vähän takalasiakin ja vähän etulasiakin on laitettu. Kaikkea pientä on taas tehty, mutta kohta rupeaa olemaan kyllä todella hyvällä mallilla. No niin. Nyt ollaan siinä pisteessä, että voidaan ottaa tuosta musta spraymaalipurkki ja vetästä tuosta kaikki yli. Tuolta puuttuu multa vielä verkko, mutta sen kohta laitan siihen, sen jo mallasin, mutta ajattelin, että kuvaan tämän videon nyt tässä vaiheessa, että alettais olla siinä pisteessä, että huomenna päästäis ensimmäisille testeille kahtomaan, mitenkä meillä kori toimii ja moottori. On siinä tuntia painettu, että on päästy tähän pisteeseen, mutta jospa se huomenna palkihtis sitten ja eihän tätä minun tai olla yksin pystyisi tämmösiä rakentamaan, että kiitoksia kaikille, ketkä on auttanut auton kanssa ja onhan se kiva päästä huomenna näkemään, että mitenkä se sitten kuljettaa, että ei ole ihan turhaan tehty työtä. Mutta joo, ei siinä sen kummempia. Mä nostan auton jo valmiiksi tuohon kärrille, että sitten huomenna on nopea työpäivän jälkeen lähteä raalle kokeilemaan. Ei siinä. Seuraavaa klippiä, mitä varmaan tulee, niin on sitten raalta. Ja katsotaan, kuinka meidän käy. Joo, se olisi testit takana niin kuin varmaan muutaman pätkän saatoitte nähdä siitä ja positiivinen fiilis kyllä jää vielä että auto on kuitenkin vielä suht ehjänä ja pieniä muutoksiahan sillä raalla tehtiin. Perään kulumaa muutettiin, se oli sen verran raju. Ja sitten lisättiin 20 litraa vesipönttö tuonne nurkkaan vielä kanssa, että nuilla aloitettiin ja sitten lisättiin semmonen, mutta siinä vähän rupesi tulemaan semmoista oiretta, että keulat rupesi nousemaan aika rajustikin ja silloinhan se ohjattavuus heikkenee siinä lähdössä aika huomattavasti, että
mielellään pitäisi ne etupyörät maassa. Vaikka tyylikästähän se on, kun mennään etupyörät ilmassa, mutta kuskin näkökulmasta se olisi aina vähän parempi, kun ne olisi maassa kiinni. Mutta nyt tehdään sen verran muutosta, että tuonne tolpan yläpäähän varmaan laitetaan vähän sitten vanerin palat, että suohaa vähän sitä ulosjoustoa vielä sinne lisää, että siinä on nyt noin 10 senttiä, mutta jos sinne suotais vielä sen 4-5 senttiä, niin se olisi, sitten kyllä pitäisi jo riittää sen. Kierroslukumittarihan ei toiminut niin kuin olettaa saattaa. Niin se repästiin ekojen kierrosten jälkeen jo pois sitten sieltä niin, ja oliko siinä muuta? Ei siinä nyt tainnut sitten hirveästi muuta olla. Joo, ja sitten tosiaan tuo määrä oli niitä huulilevyjä laitettiin ennen testiä. Niin ne nyt sua jää sinne ja hitsataan sitten yhteen nuo molemmilta puolilta, niin ei. Se on sitten yhtenäinen kappale siinä, niin ei tuu sanomista siitä, ja akulle vielä tehtävä suojat ja roiskeläpäät ja semmosia hommia vielä ennen kisoja sitten, ja onhan siinä vielä kaikkea pientä, mutta seuraavat testit on sitten joukkueen kellotukset. Sieltä varmaan kanssa jonkunnäköinen pätkä tulee. Tähän väliin sellainen juttu, että mä pistän tuohon noin, tossa noin, niin MobilePay lippaan koodin ja sinne 50 eurolla niin saatte jokaiseen liiga-autoon nimen kattoon. Sä voit kirjoittaa sen siihen sitten viestiin sen nimen, minkä sä haluat sinne, mutta aivan mitään käsittämättömyyksiä ei sinne isketä, mutta jotain hulvattavan hauskoja juttuja voidaan sinne laittaa. 50 euroa ja 10 autoon kattoon nimi, komia juttu. Pistähän sinne MobilePayssä 50. Morjens! Joo, kuvaaminen on jäänyt todella vähälle nyt tämän vehkeen kanssa, että vähän on ollut kaiken näköistä, niin katsotaan vähän mitä sille on tapahtunut. Eli värihän tässä nyt on vaihtunut heti näin niin kuin alkuun, sen tästä nyt saa kaikki selville. Ja pata on nokalla ja kaikki muutkin systeemit. Pari testit on ajettu. Santtu voi laittaa vaikka niiltä ekolta testeiltä Suonijolta pätkän tähän näin. Ja sitten käytiin kellolla. Siellä ei saatu kuin vetari poikki ja murikka rikki. Siitä voidaan syyttää osakseen näitä meikäläisen mahdottomia punttikasoja tällä takana, mutta tästä tuli nyt sen verran kevyt tästä hytistä, että täällä vähän niin kuin pitää ollakin sitä, ja niin kuin tää on niin kuin laillinen painojen suhteen, niin täytyy vähän funtset, joutuuko niitä vähän siirtelemään. Tässä nyt on sen kellon jäljiltä niin linkkiä on muutettu todella paljon neutraalimpaan suuntaan ja joustoa lisätty keullaan. Tänne on tehty iskariputkeen pikku töpöä tonne jatkoa ja pati alle vähän tavaraa sinne. Ja
Niillä pitäisi nyt huomenna käydä koittamassa ja no penkitettykin on. On penkitetty. Lukuja nyt en tähän vielä, katsotaan sitten vaikka johonkin kisakoostepätkään sitten niitä, mutta hyvä on pata, kyllä ei voi muuta sanoa. Että se kyllä on hyvä, että tässä nyt on oikeastaan moottorin tekijän kanssa kokeiluja tehty tässä itse autossa paikallaan. Suppiloa ja pakosarjaa ja kaikkea näitä, mitä yleensä testaillaan. Pieniä juttuja saatu parannuksia siihen tehty, ei mitään suuria. Se kyllä piisaa tuo. Niin, ja välitys on tosi hyvä tuossa, niin laatikko-peräkombinaation välitys on kyllä hyvä. Ja sen puolelta ainut tässä nyt enää on tää korin toimivuus, että se pitäisi saada semmoiseksi, että sillä pystyy liikkeelle lähtemään ilman, että se on ensin taivasta kohden ja sitten kaikki on rikki ja tälleen. Sen kun sitä saa, niin kyllä sen pitäisi siellä puolangalla kirnuta ihan kivasti. Huomenna Suoniolle taas katsomaan ja pitää näille tehdä joku toinenkin paikka tänne hyttiin, niin pystyy vähän niitä mättämään eri paikkoihin täällä. Että varmaan tonne apparin jalkatilaan. Tai sitten mä teen pohjapanssarin tonne keulaan. 6 millistä saa tehdä sääntöjen mukaan sen. Okei, sinne sitten sellaisen homman, joo. Tällaista täältä. Sinä kävit KP testaamassa. Joo, kyllä. Onko peli? No kyllä, aivan hyvin, mutta vähän jotakin pientä ajattavuushommaa pitää vielä katsella. Ainakin tuntuu hyvin takapainoilta. Seuraavaksi sitten toloppien väliin. Niin, saa nähdä kuinka käy. Katsotaan lähteekö tääkin taivasta kun En mä usko. Noniin. Vetää se. Jaaha, morjesta. Niin, tuo on testillä käyty ja penkissä ei tullut voimaa, mutta nyt meillä on siinä uusi lätsä päällä ja vanha voidaan heittää tonne noin ja toivoa sitten vaan, että tästä tulisi vähän niinku löylyä ja
raakasti näytte kyllä, niin keulii meidän viiatti pystyyn, mutta tulimme poikien kanssa siihen tulokseen varmaan, että ei siinä ole voimaa sutia. Että se koko ajan sen takia nostaa keulaa pystyyn, koska radalla oli hyvä ajaa, ei tarvinnut käsijarrusta nyppiä, niin silloin sen periaatteessa pakko olla syy siinä, että ei tullut voimaa oikein ja semmoista. Mutta nyt meillä on tässä uusi lätsä päällä, vääränkätinen, ja isketään se tulille ja heitetään koppaan kiinni ja mennään penkittää uudestaan ja ollaan sitten viisaampia. Joo, siellä tilannetta on päällä monenlaista, mutta eiköhän ne tästä kuule pelit valmistu Puolangalle ja en tiedä nyt sitten, että tuleeko, tuskin tuloa mitään video enää tämän jälkeen. Ehkä joku kisajuttu, jos jaksan tehdä sellaisen, mutta ei mitään. Kiitos kun olitte mukana ja näin, morjesta.